Tervehdys, se on Lakka täällä. Tällä kertaa. Jee, lampun kanssa, kyllä. Oho, se vähän osoittaa huonosti, mutta aivan sama. Nyt on uuden custom storyn aika. Koska edellinen loppu, niin make sense. Okei, okay, I dream. Minäkö uneksin? No way. You went to sleep as normal tough trouble by furious headache. An experimental potion left you down, as infected. And moments after laying in the bed, you were stuck in the dreamland. Oh no. It's your fucking nightmare. Just get biisin. Hyvä. Yes. Let's go. Let's go. I got the fucking... full tank of oil. Täysi tankillinen, kiitos. Pinsetit. Halo? Dressman? No? I have created the potion that will happily lead away the people's slumber. Alright. Sleeping potion. No, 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 I don't want to go to sleep! I do not want to go to sleep. Oh, goddammit. Okay, let's sleep. And we are awake. No, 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 no! Way, man! Juoks. Mä en tykkää näistä. No. Go up! What the fuck? Kynttilet! Mitä te teette minulle? Alright, let's go. Loading like a boss. Eli, nyt on jälleen kerran. Perjantai-päivä. It's Friday! Yes. Kyllä. Ja viikonloppu aina mulle. Totta kai viikon kohokohta, kun töissä ollaan arkisin, mutta... viikonloppu yleensä tarkoittaa sitä, että mä tulen striimailemaan. Mä tulen tekemään videoita enemmän. What? Ja sä et häivy minnekään vai? No niin, fucking piece of shit. No niin, ja tää on kännissä. Tää päihtyy aina kun näkee moros. Pitääkö minun oikeesti raivata tieni tuonne? Fuck. Sanity bossin ei ois kyllä pahitteeks. Lintekee, loitikot. I believe box can fly. I believe they can touch the sky. Every night I feel holidays. Mutta tiedä mitä mä laulan. Sanity potion. Sanity potion. Mä en tarvi mitään muuta kuin sanity potion. Okei, okay, I'm back. Better than... noo. Okei, okay, chillata tässä valossa vähän aikaa. Jospä se auttaisi. Ollaan vaan pummina tässä sellainen. Ei, fuck this. Get the hell out of my way. Noni. Wow. Wow. No nyt. Lukos, lukos. Let's go, let's go, let's go. Fucking hell. No, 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 no. Ne on kato loppuus. Näettekö naaman? Höh? Taisin kuulla vastauksen, että kyllä. No niin. Miksei mulla voisi olla sanity potion? Tää menee sillai... holy shit! Fuck off, moros. Let's go.
Mennään minne vaan. Metamorsot ei voi saavuttaa. Ne jäämestä jälkeen minne vaan. Metamorsot ei voi saavuttaa. Ei. Fucking Laudanum. Old key. Tinderbaus. I lost the lantern again. Again? Hetkinen, Ani. I've left tinderboxes to hold you over until I can find. Servon Dave, P.S. I had some massive migraines over the past few days, and I've been feeling weak. Is it because I lack of food, or perhaps I smell some rotting flesh? No way! Taas! Säätelän palvoja! Let's go. Let's go. I've lost the lantern. I don't... Okay, I need the key. Jee! Päästän taas eteenpäin. Älkääkö vaan kuvitelko, että mä kaivan äsken persettä. Siltä se vähän saatte näyttää nimi. Tonne en oo menossa. En ikinä menossa. Mieluummin... Wow! No, siinä oli pikku Stefano ja jätti Stefano. Mutta eikös jätti Stefanolla ole edes pikku Stefanoa housuissa? Niin, aivan. Yes. Let's go. Into the... Stop looking at the door. Noni. A key for me. Kuinkahan monesti toikin on käynyt, että saa nappaa tavaimen, niin saa sieltä lähteä jalaan tuolta. Nyse ylös! Nyse ylös! Come on. Yes. And you know what? Fuck you. Let's go. Ah, oh, goddammit. Hihi, hitsku. Onkohan se avain tän? Ei. Hyvää päivää, herra. Mitenkä teille on päivä sujunut? Hei hei. Okei, okay, länttä. Wow! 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 Me mennään minne vaan. No miks mä laulan tätä samaa biisiä? Okei, okay, let's go. Ei se voi tietää, että mä menin tänne. Ei se voi tietää. Good. Once there was a piano man who played the piano forever and that was sad. He was ugly and always mad because he have to Minati. Okei, morsa. Minun pitää mennä. Mun täytyy löytää jotain sitä huoneesta, mutta kun minä en uskalla mennä tuonne, saatana. Hiljaa. Se toimi. Morsa, juomista! No. Go away, please. No me...
se vaan jää tohon. Se vaan on tossa. Se on varmaan astunut niitten pullosirujen päälle. On vaan sillä, ei perkele mun jalka, mutta kun mun selkä eikä sitä, että mä kyykistyn. Mitä mä pääsen tänne ovelle asti? No, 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 no. Taas sanity laskee. No, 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 no. Don't blink. Blink and you're dead. Don't turn your back. Don't look away. And don't blink. All right, I'm ready. Don't blink. Don't. All right, it's open. And don't look, look back. What? Fucking! Mä tarvitsen sänityä. Fuck off. Okay, let's go. Päissä ollaan kuten aina periaatteessa. Wow, näinkö mä? Oikein. Oh, mä en halu mitään helvetin laudaa nuhia. Anteeks vaan. You're going to die. Mitäs tää nyt on? Okei. Okay. Siis se morso on ollut koulussa. Se on tehnyt jotain pahaa tunnilla, en tiedä. Opettaja on sillai. Okei, okay, that's it! Nyt sä kirjoitat, saat tänä 5 kertaa you're going to die tonne tauluun sieltä. Meh! I'm going to die. Not today. Ei se tule, ei se tule, ei se tule. Se tulee, nyt se tulee. Okei. Okay. Päästiin eteenpäin. Mut mä varmaan lopetan tämän tähän. Löytäisipä minä vähän. This key is a magic key. It will take you far. Far away across the sky. No niin. Oikeesti siihen asti, kunnes mä löydän sanity poissa, niin tästä tulee kyllä hieno story. Mutta joo. Tää amnesia oli tässä. Todennäköisesti amnesia lisää huomenna lauantaina. Nimittäin striimis. Mä laitan kyllä striimi-ilmoitusvideo sitten tarkemmin, jossa lukee sitten kaikkea mitä mä teen, mitä mä lalalalalala. Joo joo. Eli se olisi siinä. Ja mitäs mun piti tehdäkään loppuun? Tehtäisikö näin? Moro! Se oli lakko täällä. Joo, terve!